Yksittäiseen videotuotantoon liittyy 4 erillistä vaihetta, joista jokaisessa voidaan kertoa, että video syntyy tavallaan uudestaan. Ensimmäisessä vaiheessa se on suunnittelijoidensa päässä, ideoina, ajatuksina, ja siitä se jaetaan lopulta käsikirjoitukseksi ja kuvakäsikirjoitukseksi. Tätä vaihetta nimitetään esituotannoksi. Seuraavassa tuotannon vaiheessa video kuvataan, äänitetään ja mahdollisesti sitä varten valitaan vaikka musiikkeja tai sävelletään niitä. Kolmannessa vaiheessa video leikataan. Tällöin syntyvät merkitykset kuvien välillä ja kuvan ja äänen suhteen. Kolmannen vaiheen aikana videosta lopulta muodostuu kokonaisuus, se teos, jota katsotaan. Tässä vaiheessa on turha miettiä, että mitä olisi pitänyt tehdä, koska kaikki valinnat on tähän mennessä jo tehty. Videon 4. vaiheessa katsoja kokee videon. Tällöin video niin sanotusti herää eloon. Katsojia ei löydy ilman jakelua. Joten jos suunniteltaessa millaisen videon tulet tekemään, kannattaa miettiä videolle oma kohderyhmä ja se, että miten tälle kohderyhmälle jakelu suunnitellaan. Kun katselija sitten katsoo videon, hän ymmärtää sen omasta näkökulmastaan. Hänellä ei välttämättä ole niitä välineitä käsittää, mitä videon suunnittelijat tai videon tekijät ovat suunnitelleet sen sisältävän. Video kertoo vain sen palan maailmaa, minkä katsoja kerralla näkee. Kiitos!